Ja timanttipuikko niin veitsissä on eri kulmia. Mun mielestä on semmonen hyvä staili opettaa. Ottaa vaikka ton etusormella ton niin puoleen väliin. Ja sitten lähtee vetämään tavallaan sitä veistä terää vasten, että tulee aina se sama kulma. Mä oon opetellut sillä tavalla, että nyt mun ei tarvitse etusormeen pitää, mutta kuuntele vähän sitä veitsen ääntä. Tää ei tietenkään terota loputtomiin, jos sun menee veitsi ihan niin pyöreäksi, mutta timanttipuikko on yksi parhaimpia ostoksia kotikeittiöihin. Puhutaan sitten leipäveitsestä, kokkiveitsestä tai blendereistä tai muista, niin timanttipuikko kannattaa niin olla tuonne veitsitelineeseen. Stoola on enemmän niin ylläpitä. Niin kuin huomaa, tästä tulee paljon hentoisempi niin äänikin. Ja tää on enemmän semmoista niin ylläpitämistä sen työn lomassa. Mutta tää ei terota, tää vaan niin ylläpitää. Et poistetaan se luulo, että stoola ei terota, vaan tää ylläpitää sitä niin veistä. Ja täältä asti ei kannata tätä päätyy kannata koko terän mitan. Sen takia tästä on tehty myöskin tämän mittariksi, että koko terän mitan. Kuuntele sitä ääntä. Mutta ylivoimainen ja verraton osto on tää timanttipuikko. Tää on niinku mahtava. Ja kun tää on tämmönen karheampi teräinen, niin tää sekä terottaa että ylläpitää. Mutta tää ei ole mikään semmonen terotta, jos se veitsi menee niinku pyöreäksi tai tulee hakkaus, sitten se pitää viedä niinku suutarille. Mutta timanttipuikko on niinku loistava.